Siis tää porukka on niin paras. Tai tää jengi. Mitä nyt sanotaankaan. Niin on. Mut siis oikeesti Jack on ihan hirveä. Niin, se on oikeesti hirveä. Mä keksin. Tehdään sen parhaalle kaverille. Tai sen pyydetään sen paras kaveri jengi. Sitten se jättää Jackin. Joo, päässä on parhaita neroja. Käy mulle. Kaipa ne tulee pian vähän tänne lähemmäs. Niin. No, joo. Mut mitä tehdään? Kysyt aina samaa. No kun en tiedä mitä tehdään. Mennäänkö vaikka kävelee tonne? Joo, käydään se. Hei Diana. Niin. Haluaisitko sä liittyä meidän jengiin tai porukkaan? Siis niinku, mitä se nyt sanotaankaan? En mä nyt varmaan saisit 5 € lupaan. No, kaipa mä nyt sit voin. Tuu tänne, tässä on sulle tilaa. Joo. Jack, mä kerron tän ryhmän. Se on nyt tässä, et saa kuulla, niin voiko se mennä hetkeksi pois? Kyllä mä varmaan. Elikkä säännöt on, että ei saa hyväksyä ketään tähän porukkaan. Ole ilkeä. Saanko mä nyt 5 €? Mulla oli sormet ristis. Ai, no. Mulla on tässä porukassa silti. Hyvä. Kaipa nyt sinne voi mennä. Hui. Voiko tulla joo? Tuu. No, voiko mäkin liittyä tähän jengiin? Et. Et. Mä en enää oo sun kaveri. Oi, ei. Noinko sen piti mennä? Juuri noin. Sä oot hyvä. Huippuu. Lopeta. Joo. Kai mua vaan menettänyt Diana. Nyt on vain pärjättävä yksin. Kaipa minä pystyn. Mene kotiin. Mun pitää mennä kotiin ja mä en varmaan enää olla tässä jengissä. Miksi et justhan sä liityit? Sääntö vielä 1. Ei saa poistua jengistä. No, mä en noudata teidän piipimäisiä sääntöjä. Sori vaan. Mut heippa. Törkeä.
soitan sille. Diana, niin voiko sä olla mun kanssa? Jack. No, sähän oot se jengin kanssa. Diana. No kun en mä enää oo. Jack. No, kyllä mä voin tulla. Heippa, heippa. Toivottavasti hän tulee pian. Todellakin pian. Hän taisi justiin tulla pyytämään mua. Moi. Moi. Sori kun mä siis liityin siihen, mutta on tosi pahoillani. Ei se mitään, koska mulla on sulle tärkeät asiaa. Voi ei, eikö sun äiti sairastunutkaan niin kuin kevyesti, vaan onko sillä joku vakava sairaus? Ei, vaan. Tuletko vaimoksi? Voi Jack, tietysti tulen. Loppu.